Hannu Pirilä tässä moi. Meillä kaikilla on varmasti tilanteita elämässä, jolloin me haluttaisiin esiin itsestämme semmoinen huippusuoritus. Se huippusuoritus voi liittyä vaikka johonkin urheiluun tai johonkin muuhun kilpailuun. Se voi liittyä johonkin esiintymiseen tai presentaatiotilaisuuteen, myyntitilaisuuteen, mihin tahansa. Tai se voi olla vaikka ihan tehokas tapa saada kämppä siivottua. Miten sen saa mahdollisimman tehokkaasti huippusuorituksella tehtyä. Mikä tahansa se sulla onkin se juttu, mihin sä haluat huippusuorituksen aikaiseksi, niin siihen liittyy muutamia tekijöitä, jotka täytyy niin kuin tavallaan toteutua. Ensinnäkin tietysti sun täytyy osata sitä asiaa. Jos sä oot urheilija, niin sun täytyy hallita sun urheilua. Jos sä oot jalkapalloilija, niin sun täytyy osata pelata jalkapalloa. Sama jos sä vaikka haluat siivota kämppäs tehokkaasti, niin kyllä sun täytyy olla jonkinnäköinen aavistus siitä tai taito siitä, että miten se tapahtuu, miten siivotaan. Mutta se, että sä oot kuitenkin sen sun oman osaamisesi oikealla hetkellä niin hyvin käyttöön kuin mahdollista, eli sä oot sen huippusuorituksen aikaiseksi, niin siihen on tiettyjä juttuja, mitkä täytyy toteutua. Ja ehkä tärkeintä siinä on ennen kaikkea se, että sä oot sillä hetkellä oikeassa mentaalisessa tilassa. Henkinen tila on juuri oikeassa huippusuoritusta varten. Mikä taas sitten tuottaa sulle sen oikean mentaalisen tilan? No siihen liittyy oikeastaan lähinnä kaksi asiaa aika pitkälti. Yksi on sun fysiologia. Mikä on sun fysiologia sillä hetkellä, kun sä lähdet siihen suoritustilanteeseen? Jos sä vaikka oot urheilija ja sä haluat saada niin kun todella hyvän suorituksen aikaiseksi, niin tämmöinen lyhistynyt olotila, että hoho, mitähän tästä tulee ajatuksella, niin ei edes auta sitä. Vaan sun pitää kehittää sun fysiologia siihen kanssa, että täältä pesee. Sun koko fysiologian pitää silloin kuvastaa sitä. Toinen juttu, mikä vaikuttaa siihen mentaaliseen tilaan hyvin voimakkaasti, on sun ajattelus. Mitä sä silloin ajattelet? Ajatteletko sä, että no, tästä tuskin tulee mitään, tuskin mä onnistun, vai ajatteletko se, että nyt täältä pesee. Ja ennen kaikkea, niin kuin mä tässä esimerkissä näytin, niin mikä on sun sisäinen keskustelus? Miten sä oikein sanot itsellesi? Kannustatko itseäsi? Vai sanot sä jotain huonoja asioita itsellesi? Toisaalta, minkälaisia mielikuvia sä näet itsessäsi? Näet sä itsesi mielessäsi onnistumassa? Vai näetkö sä kenties tilanteita epäonnistumisesta? Nämä kaikki vaikuttaa siihen sun mentaaliseen tilaan, jolla sä lähdet siihen suoritukseen, mistä sä toivot ja haluat huippusuoritusta. Näitä kaikkia voidaan harjoittaa, miten näihin tiloihin päästään. Ja silloin, kun me ensin haetaan niitä oikeita fysiologisia juttuja ja niitä oikeita malleja ajatella, me ankkuroidaan ne lisäksi. Niin, että sun on helppo silloin sen jälkeen saavuttaa se oikea mentaalinen tila. Ja tätä me harjoitellaan huippusuoritusvalmennuksessa. Ja me rakennetaan sulle juuri siihen sun tilanteeseen sopiva oikea mentaalinen tila, jonka sä voit tavallaan laukasta itsellesi silloin, kun sä sitä tarvit. Kuulostaa aika jännältä vai? Joo, mutta se on ihan mahdollista. Ja sitä itse asiassa huippu-urheilijat tekee, huippumyyjät tekee, huippuesiintyjät tekee sitä joka kerta, kun ne joutuu siihen tilanteeseen tai joutuu tai haluaa siihen tilanteeseen, jolloin ne haluaa esiin sen huippusuorituksen. Ja me jokainen voidaan oppia se asia. Me jokainen voidaan oppia se mentaalinen tila. Mikä olisi se sulle se tilanne, jolloin sä haluaisit sen huippusuorituksen esiin? Mikä olisi sulle se tila, se henkinen, mentaalinen tila, jossa sä silloin haluaisit olla? Voidaan rakentaa se sulle. Siitä on kysymys tässä mun huippusuoritusvalmennuksessa. Haluaisitko lomukkaan?